Eikä sinä Mä niin mahassa kiertää. Kyllä, olet videolla. Vittu, Matti. Miksi sä jatkuvasti nykänä? Näytät kyllä Lauri Karhuvaaralta. Mitä? En tiedä. Jätkä sinne vedä turpaa joskus. Ehkä. Saatana Lauri Karhuvaara. Kuka se on? Lauri Karhuvaara. Se vitun TV-juontaja. En minä tunne semmosia ihmisiä, kun mulla ei ole televisioa. Lauri Karhuvaara. Turha julkis on paska. Ihan nobody. Juhani Kontiovaara. No aivan sama. Juhani Kontio varmaan sen, että tunnin, kun se on Pasilan hahmo. Tämä tässä on serkkuni Masa. Eikä tämä mene tämä- suorana mihinkään, tämä tämä on- vitun video. Tämä on tämän päivän videoblogi. Ainakin alusta vasta. Nyt sinä kerro. Mitä kerro? Että se on tämän päivän videollakin tässä. Ei tämä mene suorana, mutta menee kyllä YouTubeen. Ei mene juuta. Männö YouTubeen. Ei, Ihan salaisesti. Voi jumalauta. Minä nyt tässä samalla sitten harjaan näitä maahareita, niin ei. No rupapa kohta ahdistamaan, pitää pensaa taas vähän. Eikö Et puhu pensoista vittu videolla, saatana. Passi. No kun... Passi, en ole passi. Passin kiveessä. Olen Vittu tämän jälkeen kanssa ei tule oikeasti mistään mitään. helvetin iso kiveä passi, ja minä olen kiveessä. Ei. Saatana. Ei Hari. Hieno Maihari. Miksi sä saa No, aina? voitais joskus tehdä oikeesti jotta vakava-aiheisekin video, eikä tämmöstä saatana höyryymistä. No miksi pitää höyrytä? No, kun minä en tiennyt, että sinä mennä tästä tämän päivän videoblogiin. No ei tämä nyt välttämättä, tämä on vaan tämmönen... Tämä on alustava höyryymistä ja tämä poistetaan. Mä Tätä häpeäksi ei koko pois- suvulle. Ei ole. Koska ei voi olla häpeäksi koko suvulle. Tämmöiset viikset. Hei, pastori Masa. Olisiko tässä nyt niinku oikeesti jotain vakavaa? Olisiko vähän pitänyt ehkä miettiä sitä ennen kuin sä rupeat kuvaamaan? No minä nyt vaan ajattelen, että on paljon parempi aloittaa näin, niin ei niinku tarvii miettiä. No yleensäkin mä keskusteltu aika extemporaa, että tulla mikä tahansa. No itse just sanoin, että vittu homo. Ei ole millään tavalla luonnollista. Se Ei kyllä. ole. Evoluution kannalta se ei ole luonnollista. No ei Koska ole. meitä ei olisi olemassa, jos se olisi luonnollista evoluution kannalta. En perhana. Oletko sinä tyytyväinen nykytilanteeseen? No, vittu mieti. Paniikkihäiriö on ja Niin on minullakin. en nyt ole tällä hetkellä kovin tyytyväinen. Sille ei maha mitään. Muuta kuin olla ja ihastella. Vihastella. Ja sillä majurille käyt sitten turppaan käypä vetelemässä sitä majuuria. Kyllä. Ei. Senkin Sen kyllä. kyllä. Tämä tässä on kirsikan makuista huulirasvaa. Enkä ole homo. Sitä vaan sattuu Mensin just tulemaan se kommentoija, että tämähän meni ihan homouskelluksi tämä homma tässä. sitä sattui tulemaan yhden paketin mukana, missä oli omega-3, niin yllätyslahjana. Onkohan se yhtä piilovittuilla? Hyvinkin luultavasti. Ei Minä voi. laitan se sinne pakettiin. Jos sinä olet jossain Virossa töissä, jossa helvetin omega-3 Se on tehtaan. minun toinen persoonallisuus. Eli sinä olet siis homo. Ei. Vaan se sinun toinen persoona. Ei sekään ole homo, mutta se mun toinen persoona se piilovittuili sinulle tuohon lähettämällä tuohon. Se oli minun kolmannen persoonan idea. Ei hyvä luoja. Tämmöiseksi tämä menee, kun on.
Mikä On on? hullu. Etelä nousee vielä. No, se ei liittyy mitenkään mihinkään. No sen on liityttävää vaan jollain tavalla. Mä keskustelen poukkoilen niin asiasta toiseen semmoisen aasin sitten, että se aasi hukkuu sinne matkalle. Mutta tänään asennellaan toinen kone ja pelataan Killing Floor 2 tupla facecamilla, molemmilla oma. Tosin peliä kuvaan vain minä. Tai sitten mahdollisuutena on kyllä myöskin se, että se on vain softa-asentelusta kiinni, että voidaan asennella softat molempiin koneisiin ja molempien facecamista sitten kuvata kyseistä peliä, että sitten voisi sieltä niin kuin parhaat palat kerätä yhteen settiin. Että semmoinen olisi suunnitelma. Tuo Dellin serveri, mikä mulla on tuossa, niin ollut käyttämättömänä jo pitkään, niin sillä kyllä pyörii ihan hyvästi, niin siihen asennella vinkkuja, sitten pelataan. Mutta en vielä tiedä, että ajanko segmentin sille, että mulla näkyy molemmat facecamit tässä vai onko molemmilla omat, koska siinä tulee taas sitten se, että mulla on vitumoinen muokkaus siinä, jos ruvetaan molempien videosta parhaat palat ottaa, mutta toisaalta eihän sillä kiire sillä videolla ole tietenkään. Kiirehän ei mihinkään ole. No ei varsinkaan tässä tilanteessa. Ei. Voidaan ottaa tästä. Nyt minä näytän homolta. Vai mitä? Kerrankin sä saat minut sanattomaksi. Siis tämmösiä laseja, minkä helvetin takia näitä on tehty värillisinä, kun ne alkuperäiset on mustat. Me ei ymmärtäisin vielä valkeat, mutta vittu keltaiset. Entäs oranssit sitten? Tai oranssit, tai punaiset, ihan sama. Mut siis mustana. Näistä ei pitäisi linssit ottaa pois ja vittu käy mattamusta ja vittu suhutella vittu mattamusta siinä mä saatana. Hyvät lasit muuten, mutta keltaiset. Ei vittu. Keltainen. Perkele. Niin, että tämmöstä olisi suunnitelmissa. Siskotytön luonakin pitäisi käydä ja siellä olisi ehkä tarkoitus illalla tehdä lisää videomateriaalia. Ehkä. Sitä ei ole vielä tietoa, että millä tässä kuvataan, kun ei ole mitään muuta kuin tuo webbikamera. Että joutuu varmaan puhelimella kuvaamaan, kun ei ole akkua tuossakaan digikamerassa, koska en löydä sen laturia. Tietysti jos me tässä etittää sen laturin, niin sitten saataisiin 720 videoa jopa kuvattua ja se olisi vähän helpompi ehkä laittaa jonnekin pöydälle se digikamera, kun joku puhelin pystyy vittu johon, niin jotenkin vittu. Matti, se vahvisti kiinni. Perkele nulikka. Sinne vaan jättää lojumaan kaikki päälle. Ihan kuin muuten osata sähkölasku. No aina hyvä. No sinä, niin minäkin. No hirveän rauhallinen kuin mä. Joo. Eikä mä nyt ihan oikeesti Tällä- mene minnekään. Vitu juu. Menne ihan suoraan tälle. Pitäisikö sitä välillä miettiä, mitä sitä sanoo? No ehkä.
Mä en minne kyllä ikinä miettinyt. Tässä tilanteessa varsinkaan vittuukaan kiinnosta, mutta Ihan kun niitä videoita kukka kahtosi. varmasti kahtoo joku. Varmasti kahtoo vittu. 3 viikon sisään 2 kahtojia. Tilatkaa. Subscribe. Sitten kun joku keksii tuolta, hei, paskari Olen on niin tuolla hieno videolla sitä mies, että entisistä minun intikameraista. videotani, katsokaa minun videoitani, olen hippi. Ei vittu ihan oikein. Sitten kun joku keksii, että hei, paskari on tuolla videolla, ja sitten se rupeaa vaan leviämään, niin vittu. No minä oon 2 vai 3 kuukauden sisään saanut 4 tilaajaa. Mä oon ihan helvetin hienosti, että mä sun video. Mä en ole. Videoblogisysteemi. Siis itse asiassa videoblogi on katsottu enemmän kuin pelivideoita. Ja pelivideoitakin jonkun verran kuitenkin. Mutta niin kuin tilauksia ei tullut yhtä, ei tykkäyksiä eikä kommentteja. Tai onko se sitten siinä, että niin kuin ei vaan yksinkertaisesti suomenkielistä tuommoista ei katsota, vai pitäisikö siellä olla jotain tyhmiä Ja ääniä? vituut. Tyhmiä ääniä ja Se on vaan siitäkin, että se on niin vähän aikaa tehnyt sitä. se Ei voi ole olla, kerinyt vielä vaan tulla tarpeeksi julkissa. se voi olla, mutta niinku, tarkoitan sitä, että niinku, että pitäisikö siellä olla niinku mietittä jotain näitä muita suositumpia. Pitäisikö siellä olla niinku jotain videon muokkausta niinku enemmän, että miehän on vaan heittänyt niinku ihan täysin lonkalta kaikki nämä, enkä minä ole leikannut mitään, enkä minä ole tehnyt, enkä minä ole tehnyt mitään. Suurimpia höyryymisiä varsinkin pois. No ei mulla siellä mitään kauheita höyrymisiä Tässä edes videolla ole. kyllä on nyt tullut ihan, Mitä? tällä videolla on kyllä tullut ihan riittävästi höyrymistä. Niin, no siis ei minun videossa ainakaan. Pahemmin. No tällä No videolla. ootko sinä mukaan kahtonut niin? No en, mutta tämä video, mikä nyt on kuvattu. No niin tämä video on just nyt sitä varten, että mitä vittua. En tiedä, tämä on vaan mitä vittua. Tämä on Vittu Matti. Ah, Lauri Karhuvaara. en kommentoi. Se on parempi olla kommentoimatta. Mutta suora otto. No niin. On tämän tästä. No, ehkä minä Ehkä tuo minä vaan tähän. pitäisi leikata kuitenkin pois tuosta videolta tuo leipäveihti osuus, että No, vittu. Mitä vittu se leipäveihti? Vittu, mulla on leipä. missä se leipä? Pakastimessa. Niin. Minä voin vedota siihen vitun leipään, että se on pakastimessa. Kyllä, minä myönnettiin syyvä se leipä. Koska mulla on aivan helvetin kova nälkä. Ei hyvää Jumala. No, En tiedä. No mutta omalta kohdalta ainakin asiat on ruvennut näköjään etenemään, kun on vaan ootellut. Tää note to self on niinku se, että älä hätiköi. Että nyt alkaa selvitä tuo kolariasiakin pikkuhiljaa ja tälleensä, että tähän muuta tähän ossosessaan. Ulosottovelat on maksettu kaikki oikeastaan nyt muuntoon menevät ja en tiedä. Pussikaleli. Olisiko mitä? Tämä kaveri tässä ei juo viinaa. se on ihan hyvä idea, että minä en koske siihen. Se on itse asiassa ihan hyvä idea. Tuota miestä vaikka on nyt tommonen ruupelopaska, niin sopii oikeesti nimittäin vielä oikeesti koko painollaan maata vasten, että pysyy oikeesti paikalle teille tappamaan kaikki.
Se ei vaan kaikille sovi. Ei se sovi mulle se viina ollenkaan. Ja se kyllä sovi mullekaan sen puolesta. Se sovi kenellekään. Päivän sana. Oho. En tiedäkään nyt yhtään mitä. Jaa. Sanohan mulle nyt mitä mulla on. Päivän sana on nyt sieltä jostain. Ihan sama, joku sää. Sää. Säe. Minä luen joku salli. Jumalan armo on parempi kuin elämä. Psalmi 63. Daavidin virsi, kun hän oli Juudan erämaassa. Jumala, sinä olet minun Jumalani, sinua minä etsin varhain. Sinua minun sieluni janoaa, sinua halajan minun ruumiini kuivassa ja nääntyvässä vedettömässä maassa. Niin minä katselin sinua pyhäikössä, nähdäkseni sinun voimasi ja kunniasi. Sillä sinun armosi on parempi kuin elämä, minun luuleni ylistivät sinua. Niin minä kiitän sinua elinaikani ja nostan käteeni sinun nimeäsi. Minun seurani ravitaan niin kuin lihavuudella ja rasvalla ja minun suuni ylistää sinua riemuitsevilla huulilla. Minä vuoteessani sinua muistan ja ajattelin sinua yön vartijahetkinä, sillä sinä olet minun apuni ja sinun siipiesi suojassa minä riemuitsen. Minun sieluni riippuu sinussa kiinni, sinun oikea käteesi tukee minua. Mutta he etsivät minun henkeäni omaksi turmiokseen, he menevät maan syvyyksiin. Heidät annetaan miekalle alttiiksi ja joutuvat aavikkosutteen osaksi, mutta kuningas on iloitseva Jumalassa. Hän on jokaisen kärskaus, joka hänen kauttansa vannoo, sillä valehtelijain suu tukitaan. Aamen. Amen. Tänä iltana. Hei hei. Hei hei. Achoo!